Morjesta. Morjesta. Pitkisen Samu. No, sä oli heti. Lähdetään vaan pelaamaan jääkiekkoa. Maalia ei saa. Ei. Samu Pitkänen. Jääkiekko. Jokin poikien mestisjoukkueessa. Opiskelen Itä-Suomen yliopistossa oikeustieteitä. Kiitos, oli mukava nähdä, että niin tämmönen mestari täällä peteillä ja aloittelee, että teillä on tekemistä tänne mestistasolla. Joo, minä ehkä vähän tekemistä, mutta ihan hyvältä tuo meininkin näytti sillä, että on ennenkin mitä meillä on jäänyt. Että vähän voimaa aloituksen lisää, mutta kaikilla tahtumman näkyy.